Niin, ja morjesta vaan kaikille. Tänään me kuuntelemme uutta verta tässä ylöspäätä kerran FIFA 22. Tänään me tosiaan tullaan avaamaan paketteja. Tänään meillä on 3 pakettia luvassa ja sitten avataan noita 78 plus upgrade-paketteja, koska no, ne ei tullut takaisin ja mä ajattelin, että voisi tehdä niitä lisää. Eli tosiaan nyt me avataan tosiaan nämä 3 tästä pakettia, mitä mä sain tuolta playoffeista. Eli mä pääsin tuonne finalseihin ja mä pääsin tullut pelaamaan viikonloppuna. Pääsen pelaamaan vähän lisää tämmöstä, lisää. Mutta eli pääsin finalseihin juuri. Mä huomasin, että mulla on 3 matsia pelattavana, mä tarvin 3 pistettä enää, niin mä pystyn vaan liivata sieltä matseista, että mä sain helposti nää tehtyä, ja tosiaan eikö lähdetä vaan avaamaan nämä, ja sitten näette jälkeen tosiaan niitä 78 plus paketteja. Mut lähdetään katsomaan, mitä täältä oikein tulee, ja okei, täältä tulee ekana taulut, ja se on meksikolainen, se on Vela, okei. No ja myös se, että torstahan tulee mulle 50 tonnin paketti, nimittäin Rivals 7, mä oon saanut ton Divari 5, ja sieltä sit saa 7 voitosta saa ton 50 tonnin paketti, eli Rare Players paketti on sitten taas luvassa torstaina. Mutta täältä ei tullut mitään sen erikoisempaa kuin Vela, ihan ok, kortti, 83 rating, ei oo mikään pahimmasta päästä, mut ei mikään erikoinenkaan myöskään. Mut sit mä oon sellaan Premium Gold Players paketti, joka on hitosen parempi paketti, parempi paketti, ja täältä tulee, ei edes tuu tauluja, vaan täältä tulee vain joku, eikö tää joku Kadrapka tai joku tämmönen, en mä muista mikä tän nimi oli, mutta Embarba, aika lähellä. ei oikeastaan tullut mitään tästä paketista, toivottavasti tästä toisesta paketista tulee jotakin mukavaa, lähetään katsomaan mitä täältä tulee. Nyt please, jotakin hyvää, no joku Volkout tuli vaikka. Taulut taas. Taulut, ja se on Kovacic. Kovacic oli mun ensimmäinen paketti ikinä. Tämmönen hauska fakta, ensimmäinen paketista tuli Kovacic. Ja Ndombele, ja ei oikeastaan mitään tullut tästäkään paketista. Mutta mä menen tosiaan nyt tekemään näistä sitten 78 plus upgrade-paketteja muutaman verran. Ja mä tulen sitten takas niitten paketteja. Ei oikeastaan mun tämmönen paketti vielä tässä, avataan tääkin tässä. En usko, että täältä tulee yhtään mitään, koska näistäkään muista ei tule yhtään mitään. Ja täältä ei tule mitään. No, saatiin tääkin avattua tästä, mutta me tullaan tosiaan takas 78 plus upgradeen parissa. Okei, mä teen tosiaan vielä 5 pakettia ja sitten voidaan lopettaa tämä video tähän, eli lähdetään suoraan vaan tästä availemaan näitä 78 plus Goldrare paketteja. Viimeksi näistä ei tullut mitään, kun mä viimeksi availin näitä. Kato! Inform, ja se on Inform, ei oo Inform Volkout, mut 81 Dan Juma, joka näköjään vaihtunut seuraa, joten ihan kova. Ei valita oikeastaan tästäkään. Dan Juma käy oikein mainiosta, tai ihan ok Super Saviksinkin jopa, koska teillä on hyvät pace ja dribbling. Joten kyllä tää menee ihan hyvin, ei maksa mitään, eikä tää voisiko muutenkaan myydä, joten ihan ok kumminkin on. Seuraavaksi tosiaan toinen gold-paketti, ja toi Informe sen takia mä sä katsoit, onko se joku tosi hyvä, kun siitä tulee ne kaikki flairit samaan aikaan. Se aina näyttää paljon kivemmalta, kun tulee ne kaikki flairit sille hienosti. Koska aina se kertoo, että se on Volkoutti, mutta sittenkin se voi myös olla tommonen no ei Volkout Informi. Ja sieltä tulee Delort, ja Delorttikin näyttää ihan okalta kortilta. Aloitus FIFAan, 8 pace, 82 shooting, ihan ok, jos alustiimiä haluetti, niin Ranska alustiimi, niin toi kävi oikein mainostakin, näytti siltä. Ja tää tulee sitten Rafinha, okei. Nyt tuli se yksi informi, mutta ei oo mitään muuta tullut tässä nyt hetken aikaa. Ei oo tullut mitään erikoista. Ei oo tullut mitään erikoista nyt tässä. Vielä muutama paketti tässä. Muuta vaikka availtavana. Aina joku oikeesti tosi hyvä pelaaja, kiitos. Okei, taulut tulee. Taulut, ja se on Kovacic taas. Kovacic jälleen kerran. Okei, nyt jos tää tulisi jotakin, tästä on näitä Kovacic, voidaan pistää tonne ylös noin. Tonne ylös siis, transfer listalle siis, jos ei tajunnut siis sitä. Sitten tosiaan vielä viimeinen 78 plus Goldrare paketti. Tuliko tää jotakin hyvää? Kato, one stuats! Herra jestas, mä katsoin, että se oli... mä en niinku vittu huutaa vielä, kun mä arvaan, että se on Korea. Eikä kuinka ole Volkauttikaan, mutta jos se olisi ollut vaan Messi, jos olisi vaan ollut Messi. Mutta kaksi erikoiskorttia kuitenkin tuli tän päivän aikana. Korea nyt ei varmaan maksa mitään, mutta no maksaisi enemmän kuin Quixel-hinta. Että no kun siinä on hyvät statsit, ja jos se päivittyy, niin se on vielä paremmat statsit. Kyllä mä tämän mieluummin ihan mielellä otankin. Tää nimeksi varmaan tulee joku QuickBet-otsikko, että wow. Mutta mä tosiaan nyt lopetan tämän videon sitten tähän, eli kiitos kun katsotte tämän videon, muistakaa painaa tykkäästä, tilata ja kommentoida, ei muuta, nähdään seuraavan videon parissa, moikka, moi!